nyt se poliisi tuli. Oltiin syömässä ja jumalauta puristit meni läpi. Jimmy tuli kotiin ja sillä että jes, nyt on kyllä, tiedetään kuka on perheessä. Se, jolla aatteet oikein. Ja sitten tuli poliisi. Mä ainakaan niitä kattelin ja sitten mä heitin vittu viinilenkeen naamalle ja sanoin, että kiitos. Löin sitä ekaa naamaa ja toista lampulla päähän ja sanoin, että morjensi. Se on rikos, Don. Ne haihduttavat sinut tuosta hyvästä. Niin määrää uusi lakisäännös. Mä tiedän. No? Ainakaan sinä et enää keiku aidalla, Don, ja sehän on jotain se. Sinä olet viimeinkin liikkeellä. Joko poliisit ovat täällä? Mä kuulin ne eteisessä. Ne on tulossa. Sinun kohdallasi äkillinen estojen menetys merkitsee psykologisen integraation alkua. Sinä olet tehnyt päätöksen, etkö olekin? Olen. Hyvä. Pitihän sen tapahtua ennemmin tai myöhemmin. Olen pahoillani, että se nyt tapahtui tällä tavalla. Mä en oo. Tää oli ainoa mahdollinen tie. Se on mulle selvää nyt. Se, ettei osaa päättää, ei ole välttämättä negatiivinen asia. Ettei näe mitään iskulauseissa ja järjestäytyneissä puolueissa ja uskomuksissa ja että kuolema voi olla kuolemisen arvoinen arvo itsessään. Mä luulin, että mä uskon mihinkään. Mutta nyt mä tajuan, että mullahan on tosi vahva kanta. Tässä. Mikä tää on? En halua, että mikään keskeyttää sinun terapiasi nyt. Sinä alat viimeinkin tulla tolkkuihisi. Meidän täytyy jatkaa. Onnea matkaan, Don. Näytä se poliisille. Jos tulee mitä tahansa ongelmia, käske ottamaan minun suoraan yhteyttä. Tää siis vapauttaa mut. Sinä toimit vailla täyttä harkintaa. Olit syyntakeeton käydessäsi puhdistustarkastajien kimppuun. Edessä on tietenkin rutiinitutkimus, mutta älä siitä huolehdi. Se oli sinun viimeinen neuroottinen aktisi. Nyt sinä olet vapaa. Se oli patoutuma. Libidon symbolinen manifestaatio vailla minkäänlaista poliittista merkitystä. Ymmärrän. Mene ja anna tämä lappu heille.